Ja tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen James, tervetuloa Kingdom Hearts 2 läpipeluun pariin. Ja viime kerralla me saavuttiin tänne Land of Dragonsiin. Ja ollaan nyt tosiaan sellaisessa väylässä, että tultiin tänne keisaria suojelemaan. Ja varoittamaan myös sitten isosta möllistä, joka on tänne hyökkäämässä tänne kaupunkiin. Ja sitten saatiin jonkunlaista kutinaa, että Riku olisi käynyt täällä. Ja lisäksi me kohdattiin yksi organisaatio 13 herrosta, joka pääsi käymään kyllä karkuun, mutta tällä kertaa me nyt sitten mennään nujottamaan se suurin mörkö, joka meitä täällä odottelee, joten eikö me mennä? Yeah. No niin, ja nyt meillä on sitten tämä boss-taistelu käsissä. Hyvin alkaa läpipelu, kun aloitetaan saman tien boss-mätöllä. Ja tässä on ideana niin kuin pääosin yrittää pysyä tämän selässä, tämän meidän lentävän. Tämä on lohikäärme, vaikka se näyttää huomattavasti esimerkiksi lepakolta, mutta lohikäärmeeksi tämä ihan lasketaan. Näin. Ja tosiaan nyt kun pudotaan sen selästä, niin voitaisiin käyttää esimerkiksi Right the Wind ja hypätä tänne sen selkään tästä näin. Ja ideana on vaan nyt vaan mahdollisimman paljon paukuttaa rangaistusta tämän kaverin selässä, kun on mahdollista. Ja hiilata tässä välissä, niin ei ainakaan ihan heti tulisi turpi. Aha, no niin. Ja sitten tulee tämmönen vaihe, että tämä mörkö lähtee kohti. Me voidaan vetää reaktiokomennolla se maihin ja sit mä voisin pistää drivin päälle, katsotaan miten käy. Kyllä, me saadaan valori päälle, mä pääsen pistää siihen damakeen vaan, niin. Jeps, ja nyt se sitten heräs näin, mä et lähde mihinkään. Okei. Ohke se revertointi on hyvä idea tässä vaiheessa. Paitsi, että mä oltais voitu jatkaa kyllä tässä tätä mättämistä, kun nytten tulee tällainen vaihe, että tämä bossi luo tällaiset hienot. Voidaanko me itse asiassa vaihtaa? Joo, me ei voida vaihtaa kohetta, mutta tämä ampuu tosiaan tällaista laseria. Että sen takia on hyvä olla täällä vähän sivummalla. Ja nyt se taisi lopettaa. Kyllä. Hiilataan hessu tässä välissä ja itsemmekin saadaan vähän drivea täytettyä. Täyttö ei tosiaan muuten ole mitenkään ihan mahdoton bossi. Ja voidaan nousta tästä näin sen kyytiin ja eipäs noustukkaan, tiputtiin niin ohi, että heilahti. Olisiko nyt? Nyt päästiin selkään, jes. Ja voidaan jatkaa onneksi tätä ilmakompoa näin helposti. Tää ei ole tosiaan, tää ei ole mikään vaikea bossi. Nyt kun tietää tosiaan, kun on tää idea tiedossa. Mihin se menee? Missä se on? Siinähän sinä. Oh! Noniin, ja nyt taitaa tulla vertiko penetraation paikka. Kyllä, siitä rinnoille ja maihin ja äkkiä valori päälle, mä haluan pistää siihen. Aha, me saatiin tämä pimeä formi, paskat. No, mennään sitten täällä. Kyllä tää tälläkin varmaan kuolee. No, se muuten aika näyttävä, että saatiin tällä pimeysformilla tämä hengiltä. Ja Sora sai tosiaan ainakin uuden elementin Thunderiin, joka tarkoittaa, että se on voimakkaampi. Ja muut sai sitten HPtä ja Hessu sai vissiin uuden Limit Breakin. Ja näin. Helppo bossi, ei mikään mahdoton. Varsinkin kun tietää, miten se tehdään. Mulan! Way to go!
Once again, you have served China well. It would please me to reward you. What is it that you wish? Well, you say a guy in black came to see you. What did he say? That is all you request? Yes. Dragons have crossed our land and left a great web of paths. These dragons wield much power, and they are the source of many gifts to both man and nature. But it would seem someone of evil intent disturbed one of our dragons and transformed it into what you call a heartless. It is my belief that this young man came to warn me of that danger. Then I could alert and prepare my troops. Did you? I was about to, but he told me this situation had changed. He said three wise guys had arrived, and they would take care of things. That's gotta be Riku. But what's he doing hanging out with Organization 13? No idea, but at least I finally know he's okay. That's good enough. Yeah, that's good. Now then, Famula, do you have a request? I'd like Shang, the captain. Yes, yes, my dear, what is it? Could the captain have a vacation, please? I hardly expected such humble requests. In this case, I'm afraid I must refuse. Captain Li's responsibility is to protect the Emperor. And yet, Mulan. Yes. Would you like to serve alongside him and protect me? What? Two reeds together are stronger than one. But the choice is yours alone. Thank you, Your Excellency. Lohikähmeiden maa. No niin, siinä on Land of Dragons nyt käyty läpi ja hauska tarina, että tuossa olisi tullut achievementti. Mutta meikälle niin kuin nauhoituksen, niin sen takia sitä achievementtia ei näkynyt, mutta tosiaan kun vetää tämän niin kuin maailman kokonaan läpi, niin sitten tulee, niin kuin, että kun on toi kaksi, noin kaikki lukot tolleen tuolla oikeassa yläkulmassa, niin sitä tarkoittaa, että maailma on niin kuin täydellisesti läpi. Mutta joo, ettei jakso jäisi liian lyhyeksi, niin me tehdään semmonen juttu, että mä käväsen nopeasti pienellä shoppailukierroksella, mutta sit me lähdetään tänne Beasts Castle, joten äkkiä, jos mä käväsen täällä vähän ostelemassa juttui. BRB. No niin, nyt ollaan tosiaan käyty pienellä ostokskierroksella, kävin täydentämässä muun muassa potionivarastot, niin nyt lähdetään Hirviön linnaan. Tonight goes well. So do I. But I wonder why he's so nervous. The master does have his shy side, you know. Terve! Mitä peto?
Ei Heartlessia eikä Nobodyja. Lähistön. Avarvaisia. Ja mikäs hirviötä harmittaa? Mikäs, ootkos vihane? Miksi olette täällä? Nobodyn maailma on jossain, meidän pitää nyt etsiä kulkureitti sinne. Tonight is very important. Oh, maybe we came at a bad time. Well, there's only one way to find out. Now then, monsieur, mademoiselle, please enjoy the evening. And of course, our honored guests are welcome too. A welcome indeed. The organization! You don't know when to quit. Oh yeah? Well, show ya! Get out! Not tonight. I've come to take something you hold very dear. Yes, let your anger glow. Beast, we have to get rid of these guys first. No niin, ja näyttäis siltä, että meidän pitäis tietyllä tavalla ottaa hirviön mukaan, mutta mä menen mieluummin ilipa. Kusipää! Ja tosiaan kun Heartlessia, ei kun Nobodyja, hyvä mennä ensin kottaa. Ja nyt pitää oikeeta Nobodyja, meillä on tullut taas yksi uusi tyyppi tämmösiä keihäsmiehiä. Ja näiltä voi tosiaan imeskellä vähän oppitunteja, kun muuten ne tekee vähän ilkeyksiä. No ennen olla keihäs syöksyillä, niin nyt pitää kyllä hiilata tosta akuun nopeesti. Ja nää on tosiaan aika pahoja nämä Nobodyt, koska nää tekee ihan älytöntä vahinkoa ja ne on joskus... ei nää on niin odottamattomia, että mitä nää tekee, mutta nää on vaikeeta hakata pidemmällä tähtäimellä. Jos näitä on paljon, niin kuin nyt on esimerkiksi 3, niin näissä on kyllä vähän tätä häsläämistä. No niin, me syöttiin siitä sinut nuriin ja nyt sä pakenit väliaikaisesti toiseen ulottuvuuteen. Noi. Missä pelle? Pelmein! No, kunnossa ollaan. Saldini ei välttämättä vienyt mitään, mutta kuinka se ollakaan, niin hirveellä on jotain muutakin, mikä on tärkeää, mitä nyt tämä Xaldini siis haluaa viedä. Ja se on sellaisissa poikossa nimeltä Länsisiipi, ja meidän pitää lähteä sinne päin. Niin meikäläinen leikkaa nyt tästä, nyt kun ensin päästään täältä ovesta ulos, niin jo. Niin me nähdään Länsisiiven tienoilla. Tästä näin. Kyllä, kun nyt ne näin liikutaan, niin Länsisiiven tienoilla nähdään.
What's wrong? Please, calm down. Calm down? You just had to have a party, didn't you? Don't you see what's happened? Hey, what's with you? The rose. My rose. What? That? He took it? But surely you can find another rose. Silence! You don't know anything! That's not fair, Beast. Don't take it out on Belle. It's not like she stole it. I'm sorry. You don't have to apologize. But... Belle, Sora, I want you to leave the castle. Look at me. Look. This is what I am. When you first got here, I tried to change. But I was only fooling myself. I can't be any different. I'll always be a beast, so I should live like a beast. With no one alone. Goodbye, Belle. You can't mean that. Oh, I think his mind's all made up. Yeah. Look, Belle. Leave this to us. If we can get the Beast's rose back, he'll calm down. Voi pikku pelliä, kun nyt sai... Heitettiin linnasta pihalle. Tosiaan tässä puhuttiin siitä, että jos nyt huomataan vaan ruusu takaisin, niin hirviön pitäisi ihan rauhoittua ja tuota. Tietenkinhän tässä nyt on, tulee tämä Sora on silleen, ei vittu, mikä siinä ruusussa on nyt vittu ideana? Tässä nyt puhutaan siitä kirouksesta, minkä hirvi on saanut, että mikäli hän oppii rakastaa, häntä rakastetaan, niin kirous murtuu ja hänestä tulee tässä prinssi, mutta nyt sitten tosiaan puhutaan tästä ruususta, että ruusu on vähän niin kuin tikittävä kello, että viimeinen lehti tippuu, niin terälehti tippuu, niin sitten tulee onnenpäivät, mutta se tikittää tuo kello ja ruusun hoitamista on tullut sitten hirville myös eräänlainen rutiini, minkä sitten on saanut vähän, hänet nyt vähän niin on vähän liian obsessiiviseksi siitä kyseistä objektista, eli tykkää liikaa siitä ruususta. Näin suomalaisittain vielä, että jätetään turha liirunlaarui sikseen, mutta me teemme nyt seuraavasti. Seuraavasti teemme näin. Elikkä lopetamme tämän jakson tähän, ja ensi jaksossa me nyt sitten käännytetään tuo hirviö meidän mukaan, että lähdetään hakemaan sitä ruusua nyt sitten takaisin. Ja tuolla lukkaa tuo absent-siluetti, mutta siihen me ei käydä koskeen. Mä en tiedä, milloin me tullaan koskeen niihin, koska noihinkin tarvitsee vissiin ihan absurdeja leveleitä, että me päästään. Mutta ensi kerralla jatketaan hirviön linnassa, ja sillä viisiin. Meikäläinen oli Tseim, ja me palataan seuraavassa videossa. Se on heippa! Jaano!